Otetaan tuo kenno sinne, suihkutetaan tuota savua, että mehiläiset pökertyy. Miten pesät työstä? No, ne on töissä täällä. Ja tätä lähemmäs ei välttämättä kannata mennä. Tai tämä oli se, tässä omenapuiston luona on kuulemma. Soijalla on Suomen kunajakaupunki, mun on pakko mennä lähemmäs. Se on ihan virallisesti. No siellä on hunaja viikot ihan oikeesti syyskuussa. No niin, siellä sitä nyt. Но Финляндия это культура сакыр. Это. Мен вот я марно жевало. Йо. Кля näki joskus viime vuonna esimerkiksi laittoivat. Sokeri on. Heillä on kanssa. Ja posti. Jonkin verran. Ja kachaa. Просто встаёт, когда ему встаёт. En tiedä, miten ne poistaa ton hunajan tosta sitten. Se me nähdään linko. Kohta. Vai niin, niin, mutta täytyy se tosta poistaa. Kyllä, kyllä me sen kohta nähdään. Se pyöritetään varmaan, että se irtoo jotenkin. Mutta kohta se nähdään. Nehän ennen teki Suomessa niistä pulsaattoripesukoneista. Semmoisen linjan, sitten kun sitä pyöritti. Niin, se tuo aspirinke. Ne pysyvät varmaan erityisesti. Koska myös uusimme ote. Vahaa pois siitä pinnalta. No siellähän on aina siis nytkö otetaan vahaa? Joo, vahaa pois pinnalta. Mitä se tuo vahaa oli? Kuka se tekee sen? No mehiläiset tekee sen. Mehiläisvahaa. Luostarissahan ne tekee kynttilöitä mehiläisvahasta. Kyllä, niin, joo. Tekee, joo. Kyllä. Joo, ne niinku suojaa tuolla vahalla sen hunajan, mikä on ravintoa. Sinne laittanut. Kuinka kauan paljon, no sä kerrot jossain vaiheessa, kuinka paljon tätä vahaa tulee per yksi? Laadikko. Niin. Eli se täällä käytetään. Että saisi niinku pikkasen näitä No sen kysyin äsken, että 2 kertaa vuodessa suurin piirtein saa tyhjentää nuo laatikot. 2 kertaa vuodessa? No 2 kertaa kesässä. Ja nyt on ollut vähän kuuma, vähän liian kuuma, ei ole, siis täällä ei ole satanut kuukauteen. Niin on vähän liian kuuma ollut, että hunajaa ei ole ihan niin paljon tullut, mutta sitten toisaalta ei ole hyvä myöskään se, jos on liikaa. Siinä on paljon kokeita. Sitten se laitetaan tuonne pyörimään. Eli lingotaan. Одну сторону, то я первую сторону быстро не включу. Потому что рамки ломаются. Se on liian kovaa, ei saa pyörittää, että nuo raamit ei mene rikki. Mutta... Lutsi lisni raz povernut.
pois. Joo. Se on sitäkin Suomen suusen. Mm. Siitä voi ottaa pienen palan. No karhutta siellä sen. Siitä rupes tulee. Sä sitä vaan kyllä sustoit vaan. Joo, joo. Mm. No kitsi puhtuna. А если подать мясо, то мы емкость тесовье через сетку. Полная зелень, мы берем килограмм 20 маточек. Вähän vanha, että joskus pitää pyöritellä vähän enemmänkin, että ne hunajat sieltä irtoaa. Ja joskus sitten valuu vähän liiankin kanssa, mutta nythän tuo näkyy tulevan hyvin.